Olemme täällä Pataluodon koululla, missä Verne Kuittinen yhdessä muiden ryhmäläisten kanssa pitää tarinapajaa 7-luokkalaisille. Mikä on tarinapaja? Tarinapajassa lapset ja nuoret pääsee kirjoittamaan pätkän sellaista jatkotarinaa, missä käytetään juonikaaviota apuna. Minkälaisia tarinoita on syntynyt? Ihan sellaisia hauskoja, vauhdikkaita. Ja minun mielestä paras ainakin oli sellainen, missä ongelmakohaksi otettiin se, että hampurilaisessa oli väärät täytteet. Mistä koostuu hyvä tarina? Hyvässä tarinassa on ainakin yleensä mukaansa tempaava juoni ja mielenkiintoinen kerrontatapa. Ja sitten yleensä se kirjoittajan oma motivaatio ja oma semmoinen kiinnostus sitä tarinan kohtaan niin paistaa sieltä tekstistä läpi. No mistä koostuu sinun mielestä hyvä tarina? Semmoista tarinasta, johon niinku pystyy eläytymään. Pääsee niinku messiin siihen. Eli se on semmoinen mukaansa tempaava. Just. Alkaako teillä tarina jo syntymään? Tahvotiikeri käveli tuolla viidakossa ja sieltä tippui kookospähkinä ja sinne kookospähkinän sisällä oli avain. Ja sitten meni semmoinen arkun luo ja se avain meni siihen. Tai ne löyti semmoisen arkun ja sitten tunki se avaimen sinne ja siellä oli sateenvarjo ja sitten kun vettä rupesi satamaan niin sieltä ne käytti sitä sateenvarjoa ja sitten sinne tippui Ludwig lohi ja sitten ne kävi pelastamassa. Miten te saitte keksittyä näin mahtavan tarinan? Avoin mielikuvitus. Osallistuisitteko tällaiseen pajaan Saifestissä, jos olisi mahdollisuus? Kyllä sitä voisi varmaan harkita ainakin. Katsoa vähän, ihmetellä mitä sillä on.